Terve. Tässä tehdään taas viimeisillä auringon energioilla video. Halusin tänään tehdä tämmösen pienen päivityksen, mitä tänään tuli tehtyä. Tossa kävin kaverin kanssa kahvilla ja siellä tuli vähän laiteltu sähköposteja tonne keikkapaikoille. Vähän joka paikkaa ja soittelin myös monille. Yritin saada kesälle järjestettyä nytte semmoista ohjelmistoa. Tai ohjelmaa. Mulla on tosiaan toimin ammattisellistinä ja halusin tällä videolla tänään nyt pikkasen mainostaa, minkälaista tarjotinta mulla on itellä. Suuri semmonen halu on päästä nytte keikkailemaan ja tosiaan, jos teillä on jotain tulossa tämmösiä juhlia, tapahtumia, yksityistilaisuuksia, jos vaikka on synttärit tai häitä tulossa kesällä tai vaikka syksylläkin, niin pistäkää ihmeessä mulle viestiä, jos teillä on tarvetta sellistille, koska se on tällä hetkellä mulla semmoista ohjelmistoa tarjolla, missä voin soittaa esimerkiksi ihan toivekappaleitakin, otan vastaan, että jos on jotain omia biisejä, mitä tykkää, tämmösiä ikivihreitä jotain, ehkä jopa jostain nuoruudesta tai lapsuudesta tai asti jotain tämmösiä hyviä biisejä, mitä on tykännyt kuunnella joskus kauan sitten, niin semmosiakin voi helposti opetella. Ei ole mikään ongelma ollenkaan. Joo. Mutta tosiaan ihan yksin sellistenä on tehnyt semmoista keikkaa, että mä soitan aika paljon tuommoista klassista ohjelmistoa. Esimerkiksi Bachin sellosoulosarjoja. Varmaan se Preludi on se tunnetuin niistä biiseistä. Mutta sitten niin kuin häissäkin on soitellut tämmösiä ihan niinku häämarsseja. Sellolla ihan hyvin helposti hoituu semmosetkin. Ja sen lisäksi sit semmoista kahvittelumusiikkia löytyy ihan mulla melkein 3 tunninkin edestä, että se on ihan mahdollista niinkin pitkiä keikkoja vetää. Sitten semmoista tietenkin, jos haluaa vähän niinku vielä rikkaampaa musiikkia, niin sitten mulla on myös kitarasello duo. Ja sen kanssa soitetaan sitten jopa mun omia kappaleitakin, mitä varmaan joskus olette kuunnellutkin noista mun aikaisemmista lataamista videoista on tullut varmaan vähän ilmi, että semmoista ohjelmistoa on myös. Myös niin kuin kansanmusiikkia tulee soitettua tämmöistä eri maiden suomalaista ja suomenruotsalaista ja sitten on ihan myös skotlantilaistakin kansanmusiikkia löytyy ja englantilaista. Sitten tietenkin on mulla myös se mun oma bändikin sitten, jos isompiin tilaisuuksiin haluaa jotain hääbändiä tai tällaista, niin semmonenkin kyllä löytyy minulta, että meillä on semmonen, missä on sello, viulu, kontrabasso, kitara ja rummut. Jos tämmöistä niin kun jotain teillä on tällä hetkellä tiedossa tai tulee vaikka myöhemmin tietoon, niin mä laitan tuohon videon alapuolelle mun tiedot ja sosiaaliset mediat ja kaikki sähköpostit ja puhelinnumerot. Ja voitte ottaa yhteyttä, jos on tämmöiselle tarvetta, sillä olisi kyllä kiva päästä soittamaan. Ja nyt se on aina niin kuin näissä, jos on vaikka joku hieno kartano tai joku hieno tämmönen huvila tai mikä tahansa niin kuin paikka, missä sitten niitä bileitä sitten tai jotain juhlia pidetään, niin se on yleensä se sello jotenkin sopii tosi hyvin. Mä olen myös tehnyt hautajaiskeikkoja aika paljon, että löytyy myös semmoista siihen sopivaa kaunista ohjelmistoa. Esimerkiksi Järnefeltin kehtolauluja on tämmösiä
suomalaisia Melarttiin, jolta löytyy tosi kauniita kappaleita. Ja tietenkin Meditation. Masenetin Meditation on tietenkin yksi semmoinen, mikä sopii tosi kauniisti. Ja kyllähän näitä on kaikenmoisia. Toivottavasti tietenkään ei kellään mitään tämmöisiä hautajaistilaisuuksia ole tulossa, mutta jos on tulossa, niin voi ottaa sitten semmoisienkin yhteydessä. Kiitos kun katsoit videon. Tämä oli oikeastaan tämä mun videon idea tässä. Ja ottakaa yhteyttä, tuossa on video alapuolella ne tiedot. Ja tosi hyvää viikon jatkoa sinne kaikille ja toivottavasti kaikki on hyvin siellä. No niin, moikka taas.